Heinolalaiset, hyvät Gospel Riders jäsenet, tervetuloa tähän toritapahtumaan. Minun nimeni on Ossi Helander ja olen tässä Heinolan helluntaiseurakunnan puolesta yhteiskristillisen toimikunnan edustajana myöskin sitten toivottamassa teidät tervetulleeksi. Me ollaan saatu Gospel Riders-ryhmä tänne Heinolaan ja on hienoa, että meillä on tällainen mahdollisuus kokoontua tänne motoristeina ja kokoontua nimenomaan Gospel Riders nimen alla. Tehän tiedätte, että gospel on ilosanoma ja gospel on evankeliumi ja riders on ajurit tai jotain sinne päin. Eli tässä ollaan nyt hyvien asioiden parissa tänään ja me tullaan tänään kuulemaan kristittyjen motoristien puheita, henkilökohtaisia todistuksia sekä musiikkia ja laulua täällä. Ja olette erittäin tervetulleita tänne myöskin ihailemaan näitä hienoja pyöriä. Niitä on täällä nyt tänään runsaasti paikalla. Ja eiköhän anneta koko Gospel Riders porukalle kunnon aplodit tässä aluksi. Tervetuloa. Ja sitten luovutankin tässä puheenvuoron Lahden piirin päällikölle P.T. Juntumaa. Ole hyvä, missä sinä olet? No hän on puhelimessa. No sitten mennään. Aloitetaan laululla, olkaa hyvä. No niin, otetaan ekaksi tämmönen numero 224, että mahtava kuori tässä oikealla puolella ja kuorilaisia on sijoitettu vähän ympäri ämpäri, mutta kaikki laulaa, niin hyvää tulee. Okei, 224. Turha ette tänne tulee, suotta ette saapuneet. Turha ette tänne tulleet, yksin ette harhailleet. Turha ette tänne tulleet, yksin ette harhailleet. Monet ovat ennen meitä samaa tietä kulkeneet. Turha ette tänne tulleet, turha ette taistelleet. Matkamme on vielä kesken, Isä hoitaa uupuneet. Turha ette tänne tulleet, turha ette työtä tee. Jeesus kulkee keskellämme, lohduttaa ja rohkaisee. Yes. Ja mikä on seuraava laulu? Otetaan 279. 279. Mulle vähän outo, mutta kanttoriosaa. Joo, viimeinen laulu tässä vihossa. Tää ei ole niin iloinen, mutta elämässä on kaikenlaista. Iloa ja vähemmän iloa.
Kiitos. Siinä oli asiaa ja sanomaa. Kiitos Uffelle ja sitten sisarellemme Jaana Ropposelle. Ja saatte vielä jatkaa myöhemmin. Minä jatkan nyt tästä ja mun nimeni on PT Juntumaa. Joku heinolalainen saattaa tunteakin nimen. Ja kotipaikka on Vääksy ja meitä motoristejahan on mikä mistäkin ympäri Suomea ja puoli Kokkolasta ja tietenkin tästä Lahden ympäristöstä on paljon, mutta on sitten paljon kauempaakin Turusta ja ties mistä. Näin niin pyöriä näkyy olevan tuossa pikaisesti laskettuna 28 kappaletta, että täällä olemme Heinolassa ja haluan tervehtiä kaikkia heinolalaisia oikein täällä ja toivottaa teille erinomaista kesän jatkoa ja aikaa tässä torilla nyt seuraavan tunnin suurin piirtein, mitä tässä nyt ollaan. Ja näin tämmöinen kesä on tämä, että helteisiä päiviä sovitaanko, että noin ukkospilven näköiset tuolla ne kiertää kaukaa Heinolan tänään, että me saadaan istua täällä rauhassa. Tämä meidän homma, missä nyt ollaan liikkeellä moottoripyörillä, mennään ympäri maata 3 ryhmällä. Kierretään 100 paikkakuntaa suurin piirtein ja meillä on sanoma, koska me olemme Gospel Riders motoristikerho, eli meillä on ilo sanoma Jeesuksesta, joka elää tänä päivänä ja pelastaa ja antaa iän kaikki sen elämän ja kaikki oikeastaan, mitä hyvä ikinä voi olla maan päällä tai taivaassa, niin Jeesus Kristus, hän on avain siihen kaikkeen. Tämä meidän kerho on yhteiskristillinen, perustettu noin 34 vuotta sitten, eli aikaisemmin ennemmin kuin monet teistä oli syntyneetkään. Ja näin, ja tässä ollaan, meillä on yli 1000 jäsentä ympäri Suomea ja olemme Euroopan suurin kristillinen moottoripyöräkerho, voi sanoa jopa, että ylivoimaisesti suurin. Ja olemme jakautuneet 24 vai mitä se on, 25 aluetta ympäri maata. Ja meillä on myös 3 tytärkerhoa maailmalla, ei nyt aivan maailman äärissä, mutta kuitenkin kaukana meiltä katsottuna ja Heinolasta katsottuna. Nimittäin Gospel Riders Estonia on Virossa ja sitten on Gospel Riders Espanja, vaikuttaa siellä etelärannikolla Fuengirolan tienoilla ja sitten on Gospel Riders Jerusalem Israelissa. Ja ne on kaikki meistä lähteneet ja ovat kuitenkin kyllä kutakuinkin itsenäisiä kerhoja, mutta meillä on sama selkämerkki ja sama lähtökohta. Ja sitten olemme lanseeranneet monta vuotta sitten liikkeelle tämän minun kädessäni olevan moran. Tämä ei viittaa ruotsalaiseen puukkoon, vaan tämä viittaa Mohra motoristiraamattuun. Ja 95 000 kappaletta on näitä painettu ja näitä on jaettu motoristeille ja mopoilijoille ja vähän muillekin mennyt siellä, missä on sanan nälkää. Ja näitä on siis painettu iso määrä. Kaikki se on tehty sponsorirahan ja talkootyön turvin. Ja nyt jos sinulla kuka lienetkin täällä näin, niin sulla on motoristituttavia tai vaikka sattuu sulle perheessä tai naapurissa tai mopoilijoita, mopotyttöjä, skootterityttöjä tai poikia, ketä vaan. Ja sä ajattelet, että sillehän voisi antaa ton moran. Niin näitä löytyy tuolta meidän rekan edustalta. Noin ja siitä voit ottaa ja totta kai tutustu itsekin, mutta että anna eteenpäin, niin sitten nämä motoristiraamatut löytää kohderyhmänsä erinomaisesti. Ja tällaisia touhuja ollaan tehty. Ja nyt meidän kiertueemme tänä kesänä, tämä on 3. 7 kertaa SF, eli Suomi-Finland kierros. Ja se on jo nyt ylittänyt reippaasti puolivälin. Parisen viikkoa alkaa olla takana ja 1 viikko vielä vähän yli edessäpäin. Ja me olemme liikkeellä sellaisella teemalla kuin miehen tie. Ja on täällä silti naisiakin meidän tiellä ja se kuuluu totta kai naisille. Me uskomme Jumalan sanan perusteella, että mieheksi ja naiseksi hän loi heidät, eli meidät. Ja sitten tahdomme tänä vuonna erityisesti korostaa sitä, että silloin kun miehet voi hyvin, niin muutkin voi hyvin. Vähättelemättä tietenkään ketään, naisia, lapsia tai näin, niin haluaisimme vaan sitä julistaa ja korostaa, että se on Jumalan hyvä suunnitelma, että miehet ovat miehekkäitä ja naiset ovat naisellisia, eli me osaamme elää siinä asemassa ja roolissa, joka meille kuuluu niin, että sitten elämämme on sopusointuista ja myös turvallista ja hyvää, mielekästä sisällöltään. Ja joskushan me miehet, mä voin puhua itsestänikin, kun mulla on toinen puoli Pohjalaasta ja toinen Hämäläistä, niin mulle on muuten sanottu, että se on huonoin, hankalin mahdollinen yhdistelmä, mutta koittakaa kestää. Mutta tässä ollaan
Niin nimittäin me pohjalaaset, niin me joskus tullaan vähän niin kuin raamit kaulassa ja pois tieltä ja ei tarvi auttaa ja mitä kaikkia viilistä meillä on. Ja me luullaan itsestämme suurempia asioita kuin mikä olisi oikeudenmukaista ja tällaisen ei ole oikein. Ja ei sitä sen kummemmin seunausta seuraa ja päinvastoin. Ja sitten me joskus taas nyhveröidään ja ei olla mitään mieltä eikä tiedetä ketä me ollaan ja me ollaan kauhean passiivisia ja pelätään kaikkia suurin piirtein ja me ei oikein osata ottaa niin kuin johtajuutta ja asemaa eikä sekään ole hyvä. Mutta Herran Jumalan armon avulla me voimme olla miehiä. Uskon kautta Jeesukseen löytyy suhde Jumalaan ja sieltä löytyy kyllä tosi miehen tie. Ja tästä olisi paljon sanottavaa ja mä kutsun tänne jonkun ajan perästä 3 todistuspuheenvuoroa, eli kertomaan omasta elämästä miehiä sekä naisiakin, että mitä heillä sydämellään on, mutta sitä en kerron jo tässä vaiheessa, että tämä meidän kampanjamme, niin se videoidaan, kaikki tämäkin tapahtuma tästä jotakin pätkää tulee, uskotv.fi, sellainen sivusto, niin jotkut teistä olette sitä jo seurailleet ja hyvä on niin. Ja seurailkaa jatkossakin uskotv.fi. Siellä videoklippejä tästä ryhmästä sekä 2 muusta ryhmästä, jotka on sitten vähän tuolla muualla päin Suomea liikkeellä. Niin näillä sanoilla tässä haluan vaan moikata kaikkia ja kehottaa, että käyttäkää näitä torin kojuja hyväksenne. Jotkut jo lopettelee ja olette saaneet hyvät bisnekset toivon mukaan ja sitten jotkut vielä jatkaa, niin menkää sinne ja istukaa rauhassa ja ostakaa puseroa hametta sieltä naisväki ja ynnä muu mitä kukin löytää itselleen, niin hyvä näin. Ja mitäs sitten? Uffe, Pohjanmaan mies, voitko ottaa pari laulua siitä? Ole hyvä. Joo, mun nimi on Rolf Lindqvist, tulen Kokkolasta ja ajan tätä 7 kertaa SF-kiertuetta nyt 3. vuotta. Ja meillä on viikko jäljellä, mutta mä uskon, että tuo Reijo Ruotsalainen kertoo enemmän sitten tästä miehen tie-operaatiosta. Pari laulua tähän ihan alkuun. On Armo suuri ihmeinen ja enkelilaulu. Saatte laulaa mukana, jos haluatte. Armo suuri ihmeinen, se muutti sydämen. Mä kuurosokea, sain ihmeen kokea, nyt kuulla nähdä voin. Tää armo poisti tuomion, toi rauhan tuntoon. Sen hetken muistan ain, kun Herran armon sain. Nyt siihen luotan vain, kun vaarat vaani elämään saan käydä suojassa. Tää armo varjelee ja pieni valaisee, kun kuljen taivaaseen. On siellä juhla voittajain ja päivä kestää ain, kun vuosituhannen soi laulu pyhien, se alkusoitto vaan. Kun vuosituhannen soi laulu pyhien, se alkusoitto vaan. Enkeli, mulla on eri se saattaa olla tossa, mä en tiedä, katsoppa.
Pienen huoneen seinälle kun katson, näen siinä kuvan enkeli. Kulkemassa yli suuren rotkon, lapsia suojelee hän siivin valkoisin. Mä mietin joskus, onko jotain muuta, jotain mitä en voi käsittää. Onko jossain taivaan valtakunta, siellä minne ihmiset ei näe. Kerro mulle, jossakin on taivaas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivaas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Ei siellä kukaan kysy papereita, eikä mihin kerhoon kuulutaan. Ei siellä tarvi enää laskelmoida, mitkä ihmissuhteet kannattaa. Siellä ei ole enää kyyneleitä, siellä ei turvauduta valheisiin. Siellä on vain joukko eksyneitä, jotka takas kotiin noudettiin. Kerro mulle, jossakin on taivaan. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivaas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Kerro mulle, jossakin on taivaas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivaas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Joo, rauhan tervehdys kaikille. Ja mun nimeni on Mika Mikkola ja tulen Lahdesta. Mun lähtökohdat tähän elämään oli erittäin surkeat, että mun isäni oli alkoholisti ja linnakundi ja ensimmäisestä luokasta lähtien niin mä jouduin tarkkailuluokalle ja musta tuli koulukiusattu ensimmäisestä luokasta aina tonne 9. luokkaan saakka. Ja mun sydämeni siinä alkoi kovettumaan ja musta tuli erittäin kylmä ja kyyninen ihminen. Tää kaikki kiusaaminen ja kaikki väkivalta ja kaikki mitä mä sain kohdalle, niin se teki musta suorastaan jäätävän, että mä en osannut enää iloita mistään. Mä en osannut enää hymyillä enkä iloita yhtään mistään. Ja kun mä täytin 20, niin mä olin 20-vuotiaana jo täys alkoholisti. Ja mä liikuin sellaisessa porukassa, että sinne ei todellakaan päivä paista. Siellä käytettiin huumeita, pillereitä, ihan mitä vaan. Pätkii. Kuuluuko? No niin, että tosiaan niin sinne ei tosiaan päivä paista, missä mä liikuin ja niin me tehtiin omaisuusrikoksia ympäri Etelä-Suomea ja Keski-Suomea ja kaikkea ja poliisilaitoskin tuli tutuksi siinä välissä ja kaikkea ja
musta tuli erittäin väkivaltainen ihminen kaikkia kohtaan. Mä rikoin paikkoja ja käytin väkivaltaa kaikkialla. Ja niinhän sitä sanotaan, että sitä saa mitä tilaa. Eli kun mä kylvin sitä pahaa ja vihaa, niin mä sain myös itsekin vähän siipeeni tuolla matkan varrella. Ja se oli tällä jälkeenpäin ajateltuna ihan oikein mulle. Mä ansaitsin sen, että mäkin sain sitä siipeeni välillä. Mä yritin tehdä itsemurhan lukuisia kertoja, todella monta kertaa erilaisilla tavoilla. En nyt tässä niitä ala luettelee, mutta tapoja on monenlaisia. Mutta, vuonna 2012 mä olin tullut päätepisteeseen, eli mä en kerta kaikkiaan enää jaksanut. Mä olin sairaalat kiertänyt ja elänyt niin rankan elämän, että mä ajattelin, että Jeesus, jos sä oot olemassa, niin pelasta mut. Mä menin Lahden helluntai-seurakuntaan ja mä itkin kuin pieni lapsi. Kuin pieni lapsi itkin siinä. Ensimmäistä kertaa moniin vuosiin itkin. Ja mua ei kiinnostanut tippaakaan, että vaikka siellä seurakunnassa oli satoja ihmisiä, että katsoiko ne mua vai ei. Se ei ollut se tarkoitus, vaan se, että Herra pelastaa mut. Mä menin sinne alttarille ja siinä luettiin mulle syntisen rukous. Ja sillä hetkellä mä vapauduin aivan kaikista rikoksista, aivan kaikista rikkeistä, kaikista rikoksista ja rikkeistä, ketä vastaan mä oon rikkonut. Jeesus vapautti mut aivan kaikista. Mä tunsin, että mun kahleet vapautui täysin, 100%. Jeesus Kristus pelasti minun. Ja mä olen päättänyt, että mä seuraan, niin kauan kuin mä saan täällä maan päällä vaeltaa, niin mä seuraan Jeesusta. Ja ystäväni, sen verran haluan rohkaista sua. Jos et ole antanut elämääsi Jeesukselle, niin se ei ole myöhäistä. Jos minä olen huonon tien kulkenut ja nyt kuljen Jeesus-tietä, mikä sua estää, että lähtisi kulkemaan ja seuraamaan Jeesusta? Kahta tietä ei voi kulkea, on vain yksi tie. Se on Jeesus. Mä en tässä puhuisi teille kenellekään, ellei Jeesus olisi mua pelastanut. En kenellekään. Mä en olisi täällä. Mä kiitän Luojaan, mä kiitän Herraan ja ylistän häntä. Kiitos. Kiitos Mika. Mika on tosi äijä. Hieno tuntea tämmöisiä veljiä ja siskoja myös, jotka seuraa Jeesusta koko sydämellä ja nähdä se muutos. Täällä oli Heinolan kirkkokuoron mies, niinkö se oli? Ja hänen nimensä on, hän kertoi Antti Jouni, hän tulee pari sanaa sanomaan tässä välissä. No niin, tervehdys Heinolan seurakunnan kirkkokuorolta myös näin kesällä. Tämä on ennen kuulumaton tapaus nähdä tämä Gospel Riders täällä Heinolassa, kauniissa kesäkaupungissamme. Jeesus on läsnä tässäkin tilaisuudessa. Minä tahtoisin kysyä Gospel Ridersilta, onko Jeesuksella paratiisissa ja taivaassa harrikka? Onko? Varmasti on. Eihän sitä tiedä. Me emme tiedä oikeastaan minkälainen paikka paratiisi ja taivas on. Siitä on paljon kuvailuja taiteessa ja kaikessa muussakin. Mutta kyllä Jeesus harrikkaa varmasti siellä ajaa. Ajatelkaa, saatte ajaa ikuisesti, olla motoristeja ikuisessa elämässä. Heinolan kaupungin seurakunnan kirkkokuorolta kesäiset terveiset tässä ihanassa kaupungissa ja Gospel Ridersin työhön onnea ja menestystä.
Yhteislaulu numero 187. Sanan Anna koskettaa. Joo. No tää on aika tuttu varmasti, niin kuin tässä äskeinen puhuja sanoi, että hän ylistää ja kiittää Herraa, niin ylistän Herraa numero 247. Onks tullut? Hyvä. Laulan nimesi kiitosta, ylistän Herraa koko sydämestäni. Minä iloitsen, riemuitsen sinussa, halleluja. Ylistän Herraa koko sydämestäni. Koko sydämestäni, minä iloitsen, riemuitsen sinusta, halleluja. Minä iloitsen, riemuitsen sinusta, halleluja. No näin on. Kiitos, kiitos, kiitos. Kuuluuko täältä mikistä mitään? 1, 2 kuuluu. Nyt taitaa ruveta kuulumaan paremmin. Ja minusta on, kuulkaa, tosi tyylikästä tämä, että me voidaan kiittää elävää Jumalaa kaikista asioista ja kaikilla menetelmillä, mitä meillä on lipuilla sekä kävelysauvoilla. Kiitos vaan siskolle. Tossa on jotain, kuulkaa. Kävelysauvat on sitä varten, että kiitetään Jumalaa hyvistä asioista. Ja tähän veljemme Antin puheenvuoron lausun vielä kiitokset ja tällaisen pikku yksityiskohdan vaan tässä, mitä muistui mieleeni, niin tässä keväällä kuulin eräältä ystävältäni erässä seurakunnassa tällaisen suuren viisauden, että kun oli puhe siitä, että taivaassa on harrikoita ja näin, siellä voi olla vielä parempiakin merkkejä kyllä, mitä me ei tiedetä. Ja näin, koska kaikki mikä maailmassa on tämmöistä vajavaista, on taivaassa täydellisenä. Niin siitähän tässä on kysymys. Mekin tulemme täydellisiksi, ketkä Jeesuksen Kristuksen uskossa olemme, niin sinne sitten ja tulemme täydellisiksi, kun täällä emme vielä ole. Mutta nämä asiat, mitkä siellä on täydellisiä, ne on täällä, mitä on. Myös moottoripyörät. Ja yksi kaverini tuossa keväällä kertoi, että kysyikin erässä seurakunnassa meiltä kuulijoilta, että tiedämmeköhän me, että kuinka vanha harrastus oikeastaan maailmassa on moottoripyöräily. Ja me vähän ihmettelimme sitä hänen puheitaan, että mitäs tietoa täältä nyt oikein tulee. Ja sitten tämä veli otti Raamatun esille ja käänsi sieltä Vanhasta testamentista jonkin sivun ja luki sieltä profeetta Jeremian kirjasta, että
Minä menin alas Savenvalajan huoneeseen ja hän teki työtä pyöränsä ääressä. Että se oli hänen käsityksensä moottoripyöräilyn alkuvaiheista. En tiedä, onko se näin vai noin, mutta kuitenkin ihan hienoa tilannekomiikkaa. Ja tässä välissä haluan kertoa, että me Ilosanoman ratsastajat eli Gospel Riderit, niin me olemme liikkeellä aivan sen siltä pohjalta, että on ihmisiä, jotka rukoilee meidän puolestaan, jotka tukee meitä myös käytännöllisellä tavalla, ja me myymme täällä sponsorituotteita, paitaa, jota meillä monilla on päällä, näette vihreäpaitaisia ison määrän ja mullakin on, niin 20, ja sitten Miehentie CD:tä sama hinta, ja sitten vielä tarraa, jos se paita ei tunnu sopivan sun lookkiin, niin tarran voi ottaa ja pistää jääkaappiin tai ihan mihin tahansa. Nämä kaikki maksaa 20, nämä niin kauhean kalliita on nämä tarrat tehdä, mutta kun me tarvitaan aina 20 joka tankkaukseen, niin me myydään sen takia kaikki 20, mitä on. Ja aina kun yhden 20 saa ja myös niitä myssyjä. Myssyt on kuulemma loppu, ei jo sanoa. No niin, voin valittaa, että myssyt meni, mutta paitaa on ja kaikkia muita on. Ja aina kun yksi kauppa tapahtuu, niin yhden pyörän saamme tankata tankillisen ja taas mennään eteenpäin sillä pari päivää tai jotain mitä mennäänkin. Niin näitä on tuossa meidän rekkamme edessä tuolla mun käden osoittamassa suunnassa saatavissa silloin kun sulle sopii tässä näin. Niitä on myös keräilyharvinaisuuksia. Näitä myydään vain tällä kiertueella ja se on sitten ohi. Että sitten voit perustaa museon 7 vuoden jälkeen kun keräät kaikki vuosikerrat. Tällaisia asioita ja sitten lisää kertomusta omasta elämästä. Kutsun seuraavaksi tänne kuningatar Annen, eli minun vaimoni Annen. Ole hyvä. Joo, mä olen siis Anne ja tarinoita, henkilökohtaisia tarinoita Jeesuksen seuraajilla, niin niitä on yhtä monta kuin on Jeesuksen seuraajia. Me kuultiin tuossa Mikan, on aika räväkkä ja hurja elämänmuutostarina. Mulla on vähän toisenlainen. Mä oon oikeastaan syntymästäni asti, siitä asti kun olen jotain ymmärtänyt, niin olen uskonut Jumalaan ja Jeesukseen ja uskonut, että Raamattu on totta. Mulla on uskovat isovanhemmat. Omat vanhemmat ei ollut uskossa, mutta ja lapsuus ja nuoruus kulin sitä tietä, niin kun halusin noudattaa ja elää sillä tavalla, mitä Raamatussa opetetaan ja sanotaan Jeesuksen esimerkin mukaan, mutta jossain vaiheessa sitten siinä nuorena aikuisena niin alkoi lipsua ja 12 vuotta meni semmosessa, että on tullut koettua sitten sitä muunkinlaista elämää. Ja se oli aika semmoinen ahdistava aika se 12 vuotta, koska se mun usko ei niin kuin hävinnyt mihinkään. Et mä niin kuin ihan yhtä lailla ajattelin Raamatun olevan totta ja Jumalan ja Jeesuksen. Mutta ajattelin, että mulla ei ole asiat sillä tavalla kuin pitäisi, että pelkällä niin kuin semmoisella pääntiedolla tai semmoisella, että mulla niin kuin oli katkennut elävä suhde Jumalan kanssa. Ja sitten sain palata, uudistaa sen suhteen Jumalan kanssa sen 12 vuoden jälkeen. Raamatussa sanotaan, Jumala sanoo, että hän kutsuu jokaista ja jokaisella ihmisellä on elämässään semmoisia vaiheita lapsuudessa, nuoruudessa, aikuisuudessa, jolloin niin kun tuntee sisällään ja alkaa mietityttää se, että onko Jumala olemassa ja mitä Jumala voisi niin kuin mulle antaa ja voisiko. Ja on kaikenlaisia kamppailuja, mistä itsellä on kokemusta sen 12 vuoden ajalta, että vaikka tiesin mikä on totta, niin mikä mua pidätteli palaamasta, niin oli jotenkin semmoinen, että mitä ihmiset sanoo, vaikka tiesin, että millaista on se elämä uskovana, eli
se, mikä mun mielestä on se huippujuttu, sen lisäksi tietysti, että Jumala on luvannut Jeesuksen omille ikuisen elämän taivaassa, niin me kuitenkin eletään täällä maan päällä ja kiitetään tästä elämästä. Ja se suuri asia on ollut esimerkiksi jossain vaiheessa elämää kamppailin muutaman vuoden masennuksen kanssa. Ja sinäkin aikana, vaikka sellaiset, jotka on masennusta kokeneet tai läheiset on, että miten siinä niin kuin tämmöinen elämänhalu ja sellaiset on kateissa, niin se tunne, että kun mä sain uskoni säilyttää siinä ja se ajatus, että mulla on kaikkivaltias Jumala on mun isä. Ja Jeesus on mun pelastaja ja parantaja ja vapauttaja. Ja Pyhä Henki on lohduttaja silloin, kun mä tarvitsen lohdutusta ja voimaa. Niin se tukiverkko, että masennuksessa niin muuten niin kuin pelotti semmoinen oman itsen hallinta tai ajatusten hallinta ja sellainen oli hukassa, niin mä tiesin, että on turvaverkko, että on kaikkivaltias Jumala, joka on mun isä ja joka tietää kaiken ja pitää musta huolta. Ja myöskin sellainen niin kuin ajatus, miten mä ymmärrän, että kun me ollaan Jumalan lapsia, Jeesuksen seuraajia, niin mä uskon ja ajattelen oman elämäni pohjalta, että vaikka elämä ei aina ole helppoa, tulee vaikeuksia, niin ei tarvitse kärsiä turhaan, koska Jumala on niin kaikkivaltias, että hän nostaa pahoista, negatiivisista, huonoista asioista hyviä juttuja. Eli esimerkiksi tämmöinen masennuskokemus, niin se voi muuttua pääomaksi, että voi ymmärtää jotain toista ihmistä eri tavalla. Ja on aika mahtavaa olla aikuinen ja kuitenkin jonkun lapsi, eli Jumalan lapsi. Eli mun ei tarvii aikuisenakaan tietää kaikkea, pystyä kaikkeen. Niin kuin mä aikoinaan siihen masennukseen asti, niin ajattelin, että asenteella pärjätään ja positiivinen asenne vaan ja läpi mennään vaikka harmaan kiven, kun vaan ajatellaan positiivisesti, kunnes tuli se päivä, kun ajattelin, että nyt mä enää jaksaa. Ja siihen loppui se omista voimista repiminen, millä ei kovin pitkälle pötkitä. Ja sain alkaa olla niin kuin isän lapsi ja isän tytär ja elää siitä ja tietää, että mun elämästä pidetään huolta. Ja silloin nuorena, kun alkoi se sivupolkuvaihe, se 12 vuoden suunnilleen, niin siinä kävi niin, että mulla ei ollut uskovien yhteyttä. Eli sen haluan vaan vielä sanoa, että sinä, joka Jeesukseen uskot tai et vielä usko, haluat hänet löytää, haluat alkaa seurata, niin seurakunta, etsi itsellesi seurakunta, jolla ei vielä semmoista ole. Vieraile eri seurakunnissa ja kotiudu sinne, mikä tuntuu sun kodilta, niin voit kasvaa siinä uskossa ja pysyä sillä tiellä. Tämä on semmoinen yhteisölaji, niin kuin tämä moottoripyöräilykin, niin tämä uskon elämä, että yksin on vaikea pysyä tiellä. Tämmöistä halusin tänään sanoa. No niin, yhteislaulu näistä vihkoista numero 11. On kummakin, mulla on 2 semmoista. Selvä. Aloitetaan kerran. Joka päivä, joka hetki, käydä saamme voimassa Jumalan. Joka päivä,
joka hetki soi pyhin vaeltajan. Eilinen jääköön taas, huominen tulla saa. Mutta elämä jatkuu tässä ja nyt, tässä on taivas ja maa. Joka päivä, joka hetki, käymme saamme voimassa Jumalan. Joka päivä, joka hetki, laulu soi pyhin vaeltajan. Vahvakin tumpaa lyö, kasvoille viima lyö. Mutta rohkeudessamme laulumme soi, työ on Jumalan työ. Joka päivä, joka hetki, käymme saamme voimassa Jumalan. Joka päivä, joka hetki, laulu soi pyhin vaeltajan. Vauvakin kompastuu, hiljenee rohkein suu. Mutta rakkaus kantaa, nousemme taas, luja on Golgatan puu. Joka päivä, joka hetki, käyden saamme voimassa Jumalan. Joka päivä, joka hetki, laulu soi pyhin vaeltajan. Nosta jo arka pää, lohduta ikävää. Sillä Jumalan kansa, hiljaiset maat, teille on lupaus tää. Joka päivä, joka hetki, käydä saamme voimassa Jumalan. Joka päivä, joka hetki, laulu soi pyhin vaeltajan. Joka hetki, käydä saamme voimassa Jumalan. Joka päivä, joka hetki, laulu soi pyhin vaeltajan. Kiitoksia kaikille. Aamen. Juha, ole hyvä. Hyvää päivää ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Jos ei sinulla vielä ole Jumalan rauhaa sydämessäsi, niin tänään se on tarjolla. Mulle tuli sellainen Raamatun paikka mieleen, kun Joonan kirjasta sieltä vanhasta testamentista. Joona sai tehtävän Jumalalta. Jumala pyysi Joonaa menemään Niiniveen ja julistamaan siellä, että vielä 40 päivää ja Niinive hävitetään. Joona ei ollut aivan valmis viemään tuota sanomaa Niiniveen, vaan hän joutui monenlaisiin koukeroihin sen takia, että hän oli uppiniskainen. Mutta sitten kun Jumala oli kouluttanut Joonan vaikeuksien kautta, niin hän ymmärsi sen, että hänen täytyy tehdä Jumalan tahto ja mennä julistamaan, että vielä 40 päivää ja Niinive hävitetään. Joona meni tuon tekstin kanssa evankelioimaan Niiniveetä ja Niiniveen kansa kuunteli Joonan sanomaa. Ja tuo kansa kääntyi elävän Jumalan puoleen. Siellä kuulutettiin paastoa ja rukousta ja käännyttiin Herran puoleen. Ja Jumala näki, että kansa kääntyi, niin Jumala perui tuon hävityksen. Tänä päivänä Suomen kansa, se on niin kuin tuo Niiniveen kansa, jumalattomissa menoissaan. Ja tänä päivänä Jumala perään kuuluttaa ihmisiä. Hän kutsuu ihmisiä luoksensa
ja odottaa, että me kääntyisimme hänen puoleensa. Ja jos me sen teemme, käännymme elävän Jumalan puoleen, alamme palvelemaan häntä ja odottamaan häneltä, niin ehkä Jumala kääntää tämänkin kansan kohtalon. Mutta jos näin ei käy, niin me tulemme näkemään tulevana päivinä suurta ahdistusta. Itse tulin uskoon 23-vuotiaana. Olin juuri päässyt Konnunsuon keskusvankilasta punaisten tiilimuurien sisäpuolelta. Ja kun pääsin Konnunsuon keskusvankilasta, minulla oli 8 vuotta laitoshoitoa takana. Ensin pienenä poikana jouduin Muhoksen poikakotiin, vietin siellä 5 vuotta. Ja kun sieltä pääsin, alkoi kaikenlaiset rikokset elämässäni. Alkoholi, huumeet, jengielämä ja kaikilla tavoilla pyrittiin saamaan rahaa, että pystytään ostamaan huumeita ja viinaa. Mutta sitten menin meidän kylällemme. Olin kuullut uskovaiselta nimismieheltä, kun hän oli leimannut minun vapauspassini. Olin kuullut, että siellä teidän kylällänne on pieni telttakokous. Jos kiinnostaa, niin tule kuuntelemaan. Ajattelin silloin, että en taida mennä, mutta sitten kumminkin alkoi kiinnostamaan, että mitä hän siellä telttakokouksessa tekee ja ajaudun lähimaastoon ja kuulin, kuinka uskovat lauloivat kauniita taivaslauluja. Nuo laulut alkoivat puhuttelemaan minua. Muun muassa tuo laulu, olin pyörteissä maisten huvien. Ja kun kuulin tuon laulun, mä ajattelin, että kuka on osannut tehdä minun elämästäni laulun tuntematta minua. Menin sinne teltan ovenpieleen istumaan ja kun tuo kokous oli päätöksessään, minä olin laskenut kustannukset elämässäni ja huomasin, että vaalla punnittu ja köykäiseksi havaittu. Mutta sillä kokouksessa tarjottiin Jeesusta Kristusta. Sanottiin, että jos et halua helvettiin, niin täytyy ottaa Jeesus vastaan. Minä ajattelin, että en minä kyllä sinne helvettiin halua ja jotain tapahtui minun sisimmässäni, kun evankelista kysyi sieltä edestä, jos täällä on joku, joka tahtoo antaa elämänsä Jeesukselle, niin nosta käsi pystyyn. Ja minä, poika, nostin. Ja kun nostin käteni pystyyn, niin sieltä pyydettiin vielä sinne eteen rukoiltavaksi. Niin minähän rohkeasti kävelin sinne eteen ja kun puolestani rukoiltiin, niin valtava taakka otettiin minun sydämeltäni pois. Valtava elämänmuutos. Yhtäkkiä kaikki se epätoivo, katkeruus, viha, inho, kaikki se hävisi ja minuun tuli jotain muuta. Minä en ensin ymmärtänyt, mitä se on. Mutta jälkeenpäin minä ymmärsin, se oli rakkautta. Olin kokenut Jumalan rakkauden ja tuo Jumalan rakkaus muutti minut. Jos et tänä päivänä tunne Jeesusta Kristusta omakohtaisena vapahtajana, niin sinunkin on mahdollisuus tänään tulla hänen luoksensa. Hän tahtoo antaa sinun syntisi anteeksi. Hän tahtoo parantaa sinun sairautesi. Sinä saat lähteä tänään muuttuneena miehenä miehen tielle, jos sinä vain tahdot. Aamen.
No niin, maestro soittaa ja yhteislaulu on vihkosta numero 190, Sinua siunata tahdon. Sinua siunata tahdon, jos olet väsynyt työstä tai levottomasta yöstä. Sinua siunata tahdon, sinua siunata tahdon, jos joudut elämään yksin. Voit kulkea käsin yksin. Sinua siunata tahdon, sinua siunata tahdon. Herra sun kuormasi kantaa ja sinulle rauhan antaa. Sinua siunata tahdon, sinua siunata tahdon, lyhyen elämän ajan. Ja kerran kun ylität rajan, sinua siunata tahdon. Ja vielä yksi tämmönen omakohtainen todistuspuheenvuoro. Kari, ole hyvä. No niin, kiitos PT. Oikein mahtavaa lauantaipäivää. Onhan se tänään lauantai? On se lauantai. Menee päivätkin sekaisin, kun pyörällä ajelee ja on kaunis ilma. Mutta tosiaan oikein kaunista ja mahtavaa lauantaipäivää tänne Heinolaan kaikille heinolalaisille ja myöskin teille, jotka olette viettämässä ihanaa lomaa täällä jossain lähellä. Mä lupasin myöskin kertoa vähän omakohtaisesti, minkä takia mä itse asiassa oon uskossa, minkä takia mä ajan tämmöiset liivit päällä, jossa on risti selässä. Mulle, ehkä vähän poiketen nyt näistä muista todistuksista, niin mulle oli oleellisen tärkeä kysymys, onko Jumala olemassa vai ei. Ja mulla oli sellainen tilanne itsellä, joka liittyi sairauteen ja nimenomaan sydämeen. Mä olin käynyt paljon lääkäreissä, tutkimuksissa, mutta en ollut saanut apua. Olin erilaisia lääkkeitä kokeillut ilman apua. Ja siinä hädässä 30-vuotiaana 2 lapsen isänä tuli pelko, että tähänkö tämä elämä loppuu. Eikö mun sydän enää jaksakaan lyödä? Miten mulle käy? Lääkärit ei osaa auttaa. Ja mä ajattelin, että on vielä ehkä yksi mahdollisuus. Mä voin rukoilla, että Jumala, jos sä oot olemassa, osoita se mulle ja auta mua. Mä en halua vielä kuolla. Mä haluan elää vanhaksi. Mä haluan kasvattaa lapseni. Mä haluan olla mun vaimoni kanssa. Ja mun iloksi, niin kuin te tässä näette, siitä on 20 vuotta, mun iloksi Jumala todella on olemassa. Ja hän todella vastasi mun huutoon, joka tuli ihan sieltä sydämen pohjasta. Auta mua, näytä, että sä oot olemassa. Ja mulle alkoi tapahtua sellaisia, vois kutsua ihmeitä, jotka mulle osoitti sen, että Jumala on todella olemassa. Ja hän on myös voimallinen ja halukas olemaan mukana meidän jokapäiväisessä elämässä. Hän ei ole vaan Jumala, joka on jossain pilvenreunalla ja josta ei kukaan tiedä mitään eikä koskaan kuulekaan mitään, vaan hän on todellinen Jumala, joka on lähettänyt poikansa meidän tähden kuolemaan ristillä, jotta meillä voisi olla yhteys hänen kanssaan. Ja mulle kävi sitten sillä tavalla, että mä lähdin kiertämään
kirkoissa, luin raamattua, rukoilin. Ja erään kerran olin yhdessä tapahtumassa kirkossa, kun siellä oli ruotsalainen puhuja, joka sai vaan jostain ylempää tiedon ja sanoi, että täällä on joku sydänsairas. Että sinä, joka oot sairastat sydäntä, tuu eteen ja me rukoillaan sun puolesta. Ja mä ajattelin, että tämä sana on mulle. Ja mä menin sinne eteen ja mun puolesta rukoiltiin. Ja siinä samassa hetkessä mä tunsin, että jotain tapahtui mun sydämessä. Ihan kuin siellä olisi mennyt jotain läpi. Mutta mä en parantunut kokonaan sillä kerralla. Mutta siinä vaiheessa elämääni mä söin 3 pilleriä päivässä sydänlääkkeitä, jotta mä pystyin jollain tavalla elämään. Ja tämän tapauksen jälkeen itse asiassa mä pystyin vähentämään sen jälkeen, kun mä juttelin lääkärin kanssa, niin tämän lääkityksen 1 pilleriin päivässä. Ja tulin sillä jo ihan hyvin toimeen. Mutta Jumala ei lopettanut työtään tähän. Joitakin kuukausia myöhemmin mä olin jäähallissa. Siellä oli kanssa iso kokous, jossa oli korealainen puhuja. Ja myös hän sanoi, että jos täällä on sairaita, niin tulkaa eteen. Että hän haluaa rukoilla teidän puolestanne. Jumala on voimallinen parantamaan tänäkin päivänä, niin kuin hän paransi Jeesuksen päivinä. Ja mä aluksi ajattelin, että en mä nyt mene sinne eteen. Mä juttelin ystävien kanssa, mutta mä tunsin, kuinka Jumala puhui mulle sillä hetkellä ja sanoi, Kari, mene sinne eteen. Mä vähän taistelin vastaan, ajattelin, että en mä jaksa sinne on niin pitkä matkakin, kun oltiin jäähallissa. Mutta uudestaan tämä sama ääni sanoi mulle, Kari, mene sinne eteen. Ja niin mä lähdin menemään. Mä kävelin sinne ja tulin sen lavan takaa, joka oli siellä alhaalla kentällä. Ja kun mä tulin sen lavan sivusta ohi, mä kuulin, kuinka kaiuttimista tämä saarnaaja sanoi, että nyt tässä mun käden osoittamassa suunnassa joku paranee sydänsairauksista. Ja mä käännyin katsomaan ja mä näin, että tämä saarnaaja osoitti kädellään suoraan minua. Ja samalla hetkellä taas samanlainen tunne. Sydämen läpi meni jotain. Mutta tämä ei loppunut tähänkään. Mä en uskaltanut vielä lopettaa lääkitystä. Ja meni taas 2 kuukautta. Ja mä olin taas kirkossa hengellisessä kokouksessa. Ja mun puolestani rukoiltiin. Mulle kävi samalla lailla kuin monta kertaa aikaisemminkin, kun mun puolesta on rukoiltu. Että mä jollain tavalla vaan kaaduin taakse. Ja makasin selälläni siinä lattialla, silmät kiinni. Kun mä sain siinä silmät kiinni ollessani näyn, jossa enkeli tuli mun viereeni ja laski kätensä mun rinnan päälle. Ja sitten hävisi pois. Ja mä ymmärsin, että Jumala halusi rohkaista mua ja sanoa, Kari, mä oon parantanut sut, luota minuun. Mä juttelin lääkärin kanssa. Lääkäri sanoi, että sä voit kokeilla vielä jättää lääkkeet pois ja katsotaan, mikä sun olos on. Ja mä jätin ne lääkkeet. Ja siitä on 18 vuotta. Ja sen jälkeen mä oon entistä lähempänä vaeltanut Jumalaani ja haluan vaeltaa Jumalan kanssa, joka on elävä Jumala tänäänkin. Hän sanoo sanassaan, että jos me lähestytään häntä, niin hän lähestyy meitä. Ja sen mä haluan tänäänkin jättää sulle. Sulla on mahdollisuus lähestyä Jumalaa rukoilemalla, käymällä kirkossa, lukemalla raamattua. Lähesty häntä ja sä tulet huomaamaan, että hän pitää sanansa. Hän tulee lähestymään sinua. Hän on todellinen elävä Jumala, joka on rakastanut sua niin paljon, että tuli itse ihmiseksi ja kärsi sinun puolesta kaikki ne pahat teot, joita me ollaan tehty, jotta meillä voisi olla yhteys meidän rakastavan Jumalan kanssa. Tänään on ilonpäivä. Jumala on lähellä meitä. Iloitaan siitä täällä Heinolassakin. Kiitos teille. Kiitos Kari. Meidän tilaisuutemme alkaa lähestyä loppuaan. Ja muistutan vielä tässä, että noita sponsorituotteita siis tuossa on saatavilla niin kauan kuin me tässä vielä ollaan ja pyöritään. Ja
Seuraavaksi mä pyytäisin kaikkia motoristeja, gospel ridereita tulemaan liikkumaan paikoilta ja tulemaan pikkuhiljaa tähän etualalle rekan eteen noin. Ja sitten mä pyydän kaikkia paikalla olevia pastoreita. Joka seurakunnasta vähintään yksi joku, jos ei ole pastori paikalla, niin joku vanhimmiston tai neuvoston jäsen tai muu vastuuhenkilö sieltä. Ja meillä on semmoinen hyvin yksinkertainen, ihan pikkupyyntö vaan, jos te voisitte siunata meidät matkaan seuraavalle etapille, ja me haluaisimme lähteä täältäkin ja saamme sen etuoikeuden varmasti lähteä siunattuna. Siellä taitaa Ossilla kaksoisrooli, sä oot sekä motoristi että seurakunnan mies. Jospa sieltä löytyisi joku toinen, löytyisikö teidän seurakunnastanne. Ja mä haluan tässä yhteydessä kiittää Heinolan kaikkia seurakuntia, ketkä olette jollakin tavalla olleet mukana tämän tapahtuman järjestämisessä esirukoilussa, ja ties missä olettekaan olleet, Herra sen Jumala sen tietää, ja kiitos teille kaikille ja Heinolan kaupungille, ja me taidamme itse rukoilla Heinolan puolesta ja sitten otamme myös vastaan pastorirukoilu. Onko näitä pastoreita ketään täällä, kun ei ole muuta kuin motorista? Mutta kuitenkin haluan ihan ennen kuin me otamme itse vastaan. Pari pastoria olisi tullut tosi mielellä, mutta molemmat on nyt hautajaisissa. Harmi kyllä. Kuulemma 2 pastoria olisivat tulleet mielellään, mutta molemmat ovat hautajaisissa. He ovat virkatehtävissä, mutta täällä on muita sitten ja tällä tavalla. Ja ennen kuin me otamme vastaan siunauksen itsellemme ja kiitoksen kanssa, niin me rukoilemme Heinolan puolesta. Me siunaamme Heinolan kaupunkia. Taivaallinen Isä, katso tämän kaupungin puoleen. Kiitämme siitä, että sä rakastat jokaista ihmistä täällä, tässä olevia, ja täällä on montako 10 000 ihmistä onkaan, mutta sä tunnet jokaisen ja tahdot jokaisen kohdalle avata oven taivaaseen, avata oven iankaikkiseen elämään, ja me rukoilemme, että näin tapahtuu. Rukoilemme näiden torikauppiaiden ja myyjien ja asiakkaiden puolesta, että täällä menee bisnekset hyvin ja tulee menestystä ja vaurautta kaupungille, ja rukoilemme työpaikkojen puolesta, koulujen puolesta ja kaupungin johdon puolesta ja mitä onkaan kaikkia, Herra, mitkä on merkityksellistä täällä, niin pyydämme tänne siunausta ja varsinkin sitä, että Jeesuksen Kristuksen evankeliumi menestyy Heinolassa. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt teitä on tässä seurakunnan edustajia, jos te voitte rukoilla, sitten me onnistumme. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä siitä, että me olemme saaneet tällaisen lahjan sinulta, Isä, tänään, että sinä olet lähettänyt nämä ystävät tänne meidän luoksemme, ja kiitos siitä, että me saamme pyytää sinun siunaustasi ja varjelustasi heidän matkalleensa, ja kiitos siitä, että sinä näet kaikki heidän matkansa varrella olevat etsivät ihmiset ja ihmiset, jotka taipaa sinua. Isä Jeesuksen nimessä anna mahdollisimman monen ihmisen löytää sinut tämän matkan kautta, ja kiitos Isä Jeesuksen nimessä siitä, että sinä olet antanut poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän syntiemme sovitukseksi, ja kiitos siitä, että meidän kaikkien synnit on sovitettu Golgatan ristillä. Kiitos Jeesuksen nimessä siitä, että me tullaan saamme uskoa siihen, että sinä olet avannut tätä kautta meille tien sinun luoksesi, ja sinä haluaisit jokaisen ihmisen olla sinun luonasi. Ja kiitos siitä, että sinä todella rakastat meitä valtavasti, ja kiitos siitä, että me saamme pyytää sitä, että auta, että kukaan ei jäisi tälle tielle tuntematta sinua, vaan jokainen saisi tuntea sinut. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos rakas taivaan Isä, että sinä näet nämä miehet ja naiset, jotka tässä ovat viemässä evankeliumia eteenpäin pyörillä ja sanoin ja lauluin. Siunaa heitä jokaista ja siunaa kaikki, jotka eivät tässä ole paikalla. Varjelet nuo matkat ja varjelet tuo miehen tie, jossa nämä naiset on myöskin mukana. Kiitos Jeesus, että sinä olet heidän kanssaan jokaisella matkalla, jokaisessa kohtaamisessa ja olet heidän kanssaan. Kiitos, kiitos, kiitos Jeesus. Jeesuksen nimessä, amen. Tulkaa tähän. Rukoillaan yhdessä vielä Herran siunausta. Herra, siunatkoon teitä, varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille, on teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
Vielä on yksi laulu, jos sopii. Vihkoista numero 236. Mä laulan. Tunnen suurta Jumalaa vain vähän. Hän on juuri minut löytänyt. Hän hiastui elämääni tähän. Kaiken uusin silmin näen nyt sydän kun auki on. Sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamun uskon päivä sarastaa. Sydän kun auki on. Sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamun uskon päivä sarastaa. Uskoa ei synny omin voimin. Ilmaiseksi antaa sen saa. Sitä ansaita ei töin ja toimin. Ristillä jo sille lahjoittaa. Sydän kun auki on. Sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamun uskon päivä sarastaa. sydän kun Auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. tänään hänen uskon näin aamun uskon päivä sarastaa. Olin täynnä suurta ahdistusta. Vapahtajaa hiljaa rukoilin. Hän sanoi älä pelkää rangaistusta. Ristillä jo sinut armahdin. Sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamun uskon päivä sarastaa. Sydän kun Auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. tänään hänen uskon näin aamun uskon päivä sarastaa. Aamen. Aamen.